Oikein hyvää huomenta teille kaikille täällä, jotka olette paikalla ja te, jotka olette seuraamassa sitten verkkolähetystä. Ja lämpimästi tervetuloa tähän matalan kynnyksen palvelujen ensimmäiseen työpajaan. Muistakaa, että historiaa tässä kirjoitetaan. Tässä Lapessa on monenlaisia termejä ja suunnitelmia ja muita, niin ajattelin ihan pikkusen omalta osaltani käydä tässä tätä kokonaisuutta läpi. Olette voinut ihmetellä, että miksi tässä nyt tätä matalan kynnyksen termiä käytetään, mutta se on omaksuttu jo tätä LAPE-hankesuunnitelmaa valmistettaessa. Ja näillä matalan kynnyksen palveluilla tarkoitetaan sellaisia palveluja, joihin on helppo päästä, jotka on lähellä, jotka on saavutettavia. Ja tässä tiedätte, että tänä päivänä käsitellään kaikkia niitä palveluja, jotka kuuluvat perhekeskustoimintamalliin ja sitten niitä, jotka kuuluvat tähän varhaiskasvatuskoulu-oppilaitoskokonaisuuteen. Ja ne ovat tietysti ihan niin kuin lähtökohtaisesti terveyttä ja hyvinvointia edistäviä, mutta ehkä sitä halutaan nyt tässä painottaa, että ne ovat myös varhaista tukea ja hoitoa antavia. Et siellä meillä on ainakin vähäsen niin kuin semmoista uutta kehitettävää. Ja suuri osa näistä on universaaleja, eli ne saavuttaa suuren joukon lapsia ja nuoria ja perheitä, pitkälti yli miljoonan. Tämä on meidän hyvä muistaa, ja se on usein se ensimmäinen kosketuspinta. Matalan kynnyksen palvelut ovat nyt osa tässä lapsi- ja perhepalvelujen ohjelmassa uudistettavia palveluja. Tähän palvelujen kokonaisuuteen kuuluu myös sitten näiden erityis- ja vaativien palvelujen kokonaisuus, ja niistä kuulemme varmaan vielä sitten lisää. Mutta voidaan sanoa, että kyllä nyt tässä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmassa uudistetaan kaikkia tai ainakin lähes kaikkia lasten, nuorten ja perheiden palveluja. Käynnissä on siis iso muutos. No miten nyt sitten nämä työpajat sijoittuvat tähän LAPE-kokonaisuuteen noin sisällöllisesti ja myös niin kuin näin toimintavaiheittain? Tämä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma on todella iso kokonaisuus, ja se on tietysti järkevää, että se etenee vaiheittain. Ja palautan mieliin, että keväällä valmisteltiin tämä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman hankesuunnitelma, jonka valtioneuvosto on hyväksynyt. Se on niin kuin siis ikään kuin tämmöinen ylin asiakirja, tämmöinen perusasiakirja, jos ei nyt ihan perustuslaki. Et siellä on itse asiassa linjattu kaikki keskeiset tärkeät asiat, ja sitä kannattaa aina silloin tällöin käydä uudelleen katsomassa. Toki eihän sekään nyt ole niin kiveen kirjoitettu, etteikö kehitys voisi kehittyä tässä matkan varrella, ja niinhän paljon koko ajan tulee semmoisia muutoksia. Mutta kuitenkin se hankesuunnitelma on se lähtökohta, ja siellä jo todettiin, että keskeisistä teemoista valmistellaan tarkempia suunnitelmia. Ja näillä suunnitelmilla on nyt jo ehtinyt olla monta nimeä. Olemme puhuneet syventävistä suunnitelmista, projektisuunnitelmista ja mihin se nyt vielä niin kuin päätyykään. Mutta se on kuitenkin suunnitelma, joita on valmisteltu aika laajoissa asiantuntijaryhmissä ja jotka niin kuin suuntaavat sitten tätä tietä hankesuunnitelmasta taas niin kuin tarkemmin. Ja tällä hetkellä nämä suunnitelmat eivät vielä ole sellaisenaan verkossa ihan kohta sillään, sanotaanko näin, syyskuun aikana, mutta niistä on valmisteltu tiivistelmät, jotka ovat olleet verkossa saatavissa jo sieltä toukokuun lopusta kesäkuusta. Jos olette silloin niitä katsonut, niin nyt on hyvä katsoa vielä uudelleen, että kun tämä hakujulistus tuli, niin näitä tiivistelmiäkin sitten päivitettiin. Ja nyt sitten niin näistä kaksi sitten näistä suunnitelmista koskee ja tiivistelmistä tätä päivää, eli tämä perhekeskustoimintamalli ja varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena.
Mutta todettakoon tähän väliin, että sitten kesäkuussa oli maakuntakierros ja nyt sitten on vielä kirjoitettu tämä hakujulistus. Niin jo tämän maakuntakierroksen aikana yritettiin niin kuin hahmottaa ja tiivistää tätä isoa kokonaisuutta itse asiassa neljään tämmöiseen kehittämiskokonaisuuteen. Ja niistä on yksi on tämä toimintakulttuurin muutos tai uudistaminen, ja sitten ne muut koskee palveluja. Eli nämä matalan kynnyksen palvelut, joissa on nämä kaksi kokonaisuutta, jotka tuossa jo mainitsin, ja sitten nämä erityis- ja vaativampien tason palvelut. Eli tällaista kokonaisuutta nyt tässä ollaan uudistamassa niin kuin näiden hankehakemusten avulla. Toki on vielä asioita, joita viedään sitten kansallisesti eteenpäin. Ja nyt näitä kokonaisuuksia viedään eteenpäin kolmessa työpajaprosessissa. Ja tämä on nyt niistä yksi, ja tässä viedään näitä kahta kokonaisuutta. Erityis- ja vaativimpien palvelujen osalta työpajakokonaisuus on käynnistynyt syyskuun alussa, ja sitten vielä tämän toimintakulttuurin osalta, no sekin on tavallaan käynnistynyt, kun oli käsiteltiin näitä lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja palvelujen seurannan välineitä, mutta siitä tulee tarkemmat tiedot verkkoon, ja näistä kaikista on jo ollut siellä verkossa tietoa. Ja nyt sitten tässä työpajaprosessissa on tarkoitus sitten mennä vielä eteenpäin näistä syventävistä tai projektisuunnitelmista, linjata vielä tarkemmin asioita, konkretisoida asioita, ei ihan kaikkia niissä olevia asioita, mutta joita on valittu tämmöisiksi keskeisiksi teemoiksi. Että niin kuin miellätte tämän kokonaisuuden, josta nyt tähän tullaan, ja nythän on niin kuin näissä työpajoissakin tehtävillä linjauksilla, niin tuetaan tätä tulevien vuosien kehittämis- ja uudistamistyötä. Ja varmaan sen olette jo mieltänyt, ketkä olette kuunnellut näitä tähän hakujulistukseen liittyviä näitä hanketapaamisia, jotka käynnistyi siis viime viikolla, ja tällä viikolla on sitten ne viimeiset, että nythän on aika lailla kyse erilaisesta kehittämisestä ja uudistamisesta kuin kasteohjelmassa. Sanotaanko näin, että kasteohjelmassa oli kunnilla huomattavasti paljon enemmän vapausasteita. Nyt tämä on niin kuin linjattu, on tehty yhteisiä linjauksia, joita sitten toimeenpannaan maakunnissa. Että tämä on ero, mutta kyllä tietysti vapausasteita vieläkin on hyvin paljon, mutta yhteisiä linjauksia toimeenpannaan, jotka on siis lähtökohtaisesti hyväksytty siinä hankesuunnitelmassa. Ja näitä matalan kynnyksen työpajoja on sitten 5 kappaletta, niitä käydään varmasti tämän päivän aikana läpi, ja sitten tähän liittyy vielä 2 tai 3 työpajaa, jotka on yhteisiä erityis- ja vaativampien palvelujen kanssa, koska tässä on nyt ideana, että uudella tavalla niin kuin integroidaan, miten sanotaan, peruspalveluja, erityispalveluja, näihin erityispalveluihin, ja on tarkoitus kehittää uudenlaisia integratiivisia toimintamalleja, että tämä saumakohta niin kuin olisi sitten huomattavasti sujuisampia apua ja tukea saataisiin nopeammin ja lähempänä lapsia, nuoria ja perheitä. No sitten vielä lopuksi, että tälle päivällehän on asetettu 6 tavoitetta, ja niistä nyt osa tavoitteista varmaan kantaa vielä sitten eteenpäin niin kuin tästäkin päivästä. Ensimmäisenä tavoitteena on, että perehdymme tähän lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelman kokonaisuuteen, ja siinä meitä sitten kohta avittaa Pia Mäkeläinen. Ja toisekseen perehdymme tähän matalan kynnyksen palvelujen kokonaisuuteen, ja siitä sitten esitykset pitävät Marjatta ja sitten Marjatta Kekkonen ja Marke Hietanen Peltola. Ja tästä työpajaprosessista sitten meille kertoo vielä myöhemmin päivällä Päivi Muranen. Ja tarkoitus on, että tässä tämä työskentely on niin kuin tämmöistä vuorovaikutteista ja monen suuntaista, niin kuin itse asiassa onhan niitä suunnitelmiakin tehty vuorovaikutuksessa
asiantuntijoiden ja kentän kanssa niitä, jatkamme sitä, että saamme tänne maakuntien ja kuntien näkemystä tähän työskentelyyn. Ja toisaalta sitten tietysti on tarkoitus tukea tätä hankevalmistelua ja kuntia tässä muutosprosessissa. Ja niihin tännekin on kutsuttu maakunnista ja hankevalmistelua tekevistä ihmisistä. Ja ei sitten varmaan vähäisimpänä, että päivä haastaa meitä sitoutumaan tähän pitkäjänteiseen työskentelyyn. Toivotan teidät kaikki vielä kerran lämpimästi tervetulleeksi ja toivon, että tästä tulee oikein hyvä päivä näiden lasten, nuorten ja perheiden kannalta tärkeiden peruspalvelujen kehittämiskokonaisuuksien työstämisessä. Kiitos.